Moikka! Tämä on Palas ja Aristo Mehneuden podcastin jakso 73 ja mä oon Riikka. Kuvan tätä maanantaina 21. päivä toukokuuta ja kuvan taas täällä ulkona, kun on niin ihana ilma. Harmi vaan, kun täällä tuulee jonkun verran, mutta toivottavasti ääni silti kuuluu, eikä tuo tuuli häiritse liikaa teitä. Mä oon nytten värjäillyt ihan tosi paljon. En oo aivan hirveänä ehtinyt neuloa, mutta jotain on kuitenkin saanut valmiiksi ja on sitten keskeeräisiäkin. Mutta pääpaino on tosiaan nyt värjäilyssä ja olen testannut erilaisia kasvivärjäilyjä, joita en ole ennen vielä kokeillut. Mutta eka taas katsotaan valmiita keskeeräiset ja sitten vasta ne värjäilyt. Aivan ihana, kun olet tullut katsomaan. Toivottavasti jätät kommenttia joko video alle tai Ravelryn Palasia Aristamin ryhmään tai sitten Facebookiin Suomalaiset neulipodcastit ryhmään, johon linkkaa myös tämän jakson. Ihana, kun teitä tilaajia on taas tullut uusia. Ja tosi ihana, kun jaksat aina katsoa näitä ja jättää kommentteja. Kiitos teille kaikille ihan hirveän paljon. En mä tekisi näitä ilman teitä. Toivottavasti sulla on siinä oikein ihana joku neule- tai virkkaustyö. Ja alahan sitten taas katsoa mun juttuja. Tervetuloa! Valmistyö on nyt tämmöisessä pussukassa. Tää taisi olla viime jaksoa jossain eri pussukassa. En ole ihan varma, mutta nyt tää on tässä. Ja täältä pussukasta löytyy tämmöiset langat. Eli tämä on Novitan Venla, sitä fingerin vahvusta sukkalankaa. Ja tämä on värjätty Aronialla ja tämä on värjätty Pihartamon lehille. Ja 2,25 mm puikoilla tekkiin tosiaan tämmöiset sukat. Nämä on suunnilleen kokoa 25 ja on aloitettu tältä kärestä. Alussa oli se 6+6 silmukkaa, sitten lisäili silmukoita 3 kertaa muistaakseni joka kierros ja sitten joka toinen niin kauan, että oli se 48 silmukkaa. Sitten on tehty ihan siliä. Sitten on se Fish Lips Kiss Heel kantapää. Mä tykkään tehdä sen, se on tämmönen nätin näköinen, mutta siihen ei jää niitä reikiä. Ja sitten on taas siliä. Ja sitten on yksi oikein kierteen, yksi nuri joustinta. Ja sitten on päätellyt tämän sillä virkkuukoukkupäättelyllä, jota on esitellyt jo joskus ennemminkin. Nämä painaa 33 grammaa. Tätä keltaista meni 11 grammaa ja violettia meni 22 grammaa. Ja näillä tosiaan voi osallistua sitten siihen värjärikalliin. Eli tämä keltainen on mun värjäämä ja sitten tuo violetti on Anna-Pian värjäämä. Ja nämä nyt jää oottelee sitten ensi syksyä. Ja nämä on jommallekummalle noista meidän pojista. Riippuu miten niillä kasvaa jalaka nyt kesän aikana. Oli ihana vihdoin päästä käyttää näitä värjättyjä lankoja, kasvivärreillä värjättyjä lankoja. Ja oon sitten innostunutkin värjään taas lisää, niin kuin mainittiin tuossa alussa. Mutta siitä sitten hetken kuluttua. Eka voitais ottaa tässä heti perään nuo keskeeräiset. Tänne pussukka on nyt muuttanut tämä tuutupeite. Ja tämä alkaa kohta ollen puolessa välissä. Eli tosi kivasti on edistynyt. Täällä on merkkikin. Viime jaksossa on ollut tuossa. Niin aika pitkästi on tullut taas tuota pitsiä tehtyä. Ja joku oli kysellytkin, että minkä kokoinen tästä tulee, niin suunnilleen 60x80. Ja mittasin tätä nyt, niin tää oli sen suunnilleen 60 leviä. Että sitten kun tää on kastele, niin tämähän vähän venähtää. Ja tää on tosiaan tämmöistä yksinkertaista pitsiä. Ja klomppikirjassa on tästä se ohoje. Mutta tästä on tosiaan ollut enemmän tietoa jo kahdessa edellisessä jaksossa, niin nyt ei tästä sen enempää. Kohta puolisavillissa mennään tässä, niin tosi kiva saada tuotakin taas edistettyä, edes jonkun verran. Sitten on aloittanut yhden uuden projektin. Virkkauksen. Mä oon kauan haaveillut taas sitä virkkaamisesta ja nyt vihdoin pääsi aloittaa. Ja mulla löytyy tämmöistä Novitan kotiväen viheriä lankaa. Mulla ei ole tätä vyötettä tässä nyt. Tää on tosiaan joku aika vanha lanka jo.
Ja sitten alkoi virkkaamaan tämmöstä klipsupussukkaa taas. Tällä kertaa teki sille, että olen aloittanut tätä keskeltä. Sillä on nyt tuo keskilanka jäänyt tonne väärälle puolelle, mutta on lisännyt kuuessa kohdassa aina, joka kierros. Ja sitten kun tämä halakasia on sen klipsun kokoinen, kun sen klipsun niinku aukassa tai vähän reilu, niin sitten on alkanut tekee ihan vaan normaalisti noita kiinteitä. Eli täällä on tehty kiinteitä, mutta lisäyksiä tässä on tehty normaalisti kiinteitä. Ja mulla on 2 millin koukku tässä. Ja tässä tulee ihan tämmönen yksivärinen pussukka. Tämmöistä pientä virkkausta, mukavaa tälle hellepäivinä. Sitten on vielä tosiaan se villapaita kesken, mutta ymmärrettävistä syistä ei ole oikeasti jaksanut sitä tehdä nyt näillä helteillä. Mutta joka päivä kyllä ajattelee, että jos saisin taas edistettyä sitä, mutta sitten kaikki muut työt vie voiton. Mutta onhan tuohon syksyyn vielä aikaa saada se valmiiksi. Siinä oli mun valmis ja keskeeräiset työt tällä kertaa. Ja nyt voitais alkaa katselemaan sitten niitä värjäilyjä. Mä ajattelin pitkästä aikaa värjätä ihan kunnolla. Ja sitten mulla oli valkoista Dropsy Faabelia. Se on siis 75 supervasvillaa ja 25 polyamidia. Ja sitä sitten ajattelin värjätä useammassa eri väriliimessä ja eri kasveissa. Ja ensimmäinen on semmoinen kokeilu, jonka mä värjäsin sitten lopulta uudelleen. Niin siitä ei ole enää tässä, mutta mä laitan tähän kuvaa siitä, minkälainen tuli. Eli kuvassa alla on se valkoinen normiväri ja ylällä on se, mikä tuli siitä värjäyksestä. Ja tähän värjäykseen mä käytin passiohedelmiä kuoria, 6 passiohedelmän kuoret. Mutta siihen ei tosiaan tullut väriä, niin värjäsin sitten sen uudelleen. Tuossa oli 50 grammaa sitä faabelia. Yleensä nämä on ollut 50 grammaa, mutta sitten mä mainitsen, jos on värjännyt vähän pienempiä yhteen. Sitten seuraavaksi mä ajattelin testata sitä krappia, jota mä sain Kurjemarjan keitosten Paulalta. Ja tuossa ensimmäisessä ei tosiaan ollut mitään puretetta, mutta tähän laitoin sitten alunaa ja viinikiviä. Ja lueskelin sitten netistä, että sillä lämpötilalla, missä sitä värjätään, niin sillä on paljon merkitystä. Ja mä sitten värjäsin tämän ensimmäisen 50 asteessa suunnilleen sen tunnin. Tästä tuli tämmönen tosi kiva oranssi. Muistaakseni tuli punaisempi, jos värjäs 80 asteessa. Sitten laitoin siihen jälkiliemeen vielä toisen. Vyyhin tätä. Ja tätä värjäsin sitten 80 asteessa, että kun sitä oli sen verran vähän sitä väriä siinä, niin ajattelin, että saanpahan kunnolla kiinni. Nämä on siis värjätty krapilla. 50 grammaa on molemmissa lankaa. Ja nämä on puretettu alunalla ja viinikivellä. Ja tämä oli tosiaan se 50 asteessa ja tämä 80 asteessa. Aluksi tietenkin keittelin sitä krappia. Se oli semmoista jauhetta tai niinku murskattuja niitä juureja. Niin ne eka tunnin keittelin niitä. Ja sitten otin ne sieltä pois ja sen jälkeen keitin langat eka tän ja sitten tän. Ja näistä kyllä mun mielestä tuli aivan ihanat värit. Sitten mä sain Paulalta sitä sinipuuta kans. Ja sitten mä ajattelin, että no mä testaan väritä sille. Ja mä taas keitin tietenkin ne sinipuut ja sitten unohdin laittaa tässä vaiheessa alunaa ja viinikiviä sinne, vaikka olikin tarkoitus laittaa. Ja tää oli tosiaan ihan valkoinen vyyhti. Ja tässä tuli tämmönen ehkä vähän violetti rusehtava. Mun mielestä ei mikään aivan hirveän kiva väri. Ja sitten mä heitin sinne joukkoon vielä tän, joka oli ollut sillä passiohedelmällä värjättyä. Ja sitten siitä tuli enemmän violetti. Tää oli silloin tosi ruskea vielä. Ja mä sitten ihmettelin sitä ääneen, niin sitten mies sanoi, että sä et ole laittanut varmaan sitä alunaa sinne. Mä ajattelin, no joo, tuossa niin pöydällä odottaa, että en ole hoksannut laittaa sitä. Ja laitoin sitten sinne vielä pikkusen puolet siitä määrästä, mitä yleensä laitan.
Eli yleensä tämmöisen 50 grammaa laitan 5 grammaa alunaa ja 2,5 viinikiviä, niin laitoin vaan niin kuin puolet siitä. Ja sitten tähänkin alkoi immeytyä se väri paremmin. Ja siihenkin tuli sitten vähän tuota violettia. Ihan kivaat nämä on. Molemmissa on tosiaan se 50 grammaa. Ja tässä toisessa on vaan pohjana se valakone ja toisessa on sitten se passiohedelmä värjäys. Ja tosiaan nuo kaikki krapit ja sinipuut meni ihan kokonaan. Ja sitten ajattelin, että kun mulla on niitä punasipulin kuuria, että mäpä värjään vielä niille. Nämä on sitten 25 gramma vyyhtejä. Ja tässä on taas aluna ja viinikiviä. Ja eka mä taas keittelin niitä sipulinkuuria suunnilleen tunnin. Ja sitten laitoin tämän sinne. Ja tätäkin keittelin sen suunnilleen tunni 80 asteessa. Ja tässä tuli tämmönen rusehtava viheriä. Ja sitten vielä keitin siinä jälkiliemessä toisen. Nämä on silti aika saman värisiä. Tämä on keitetty jälkiliemessä ja tämä on siinä ekassa liemessä. Ja molempia tosiaan on keittänyt sen tunnin. Aina keitä yleensä sen tunnin ja 80 asteessa, paitsi tuo yksi krappi oli sen 50 asteen. Nämä on kyllä tosi ihania. Eli tässä on vielä nämä. Laitan kyllä näistä Instastoryin kuvaa. Silloin lauantaina kun värjäilin näitä, niin tässä on nämä krapit ja sinipuut. Ja sitten tässä on vielä nämä punasipulit. Ja sitten alkoin miettiä, että kun se nonnu neulekuva haaste on menossa ja siinä on tänään just aiheena se kallo, että mitä mä siihen laitan, kun mulla ei ole oikein mitään työtä, mikä sopisi. Ja sitten alkoin katsoa näitä mun värjäämiä lankoja, että saisiko näistä aloitettua sen villapesuohjelmien villapesupinnat huivi. Ja löysin sitten sieltä tämmöset. Nämä on värjätty keltasipulilla ja nämä on värjätty semmoisella T-seoksella. Ja T-pussa ja uittelija siellä käytin nämä. Niin sitten mietin, että saiskohan näistä yhdistettynä näihin vihereisiin. Niin kiva huivi. Käyttäisin tosiaan ihan miten sattuu näitä lankoja, että näitä on kaikkia suunnilleen se 25 grammaa. Ja sitten näille löysin kaveriksi. Tätä oli kaksi vyyhtiä. Tää on värjätty horsmanlehillä. Tää on tämmöstä aika haalia keltaista. Että passaisiko se näille kaveriksi. Voi olla, että mä tänään oikeasti aloitan sen villapesupinnat huivi, että sehän on vielä ensi kuun loppuun asti, muistaakseni aikaa neulaa, niin sitten osallistun niihin arvontoihin, niin voi olla, että tosiaan lähden tällä väriyhdistelmällä liikkeelle. Tämähän on tosiaan sukkalankaa, että tämä ei ole mitään merinoa, mutta mä en kutia niin paljon, että ihan hyvin voin tehdä itselle näistä sen huivin. Eiköhän siitä hyvää tuu. Ja nämä tosiaan, nämä jää sitten odottelemaan käyttöä, että tuleeko näistä sitten sukkia vai mitä muuta. No tässä on tosiaan, tuohon huiviin menisi melkein kaikki, no mun värjämät langat. Niin olisi ihana saada tosiaan ne yhteen projektiin ja onkin miettinyt kauhean kauan, että minkä projektin mä niistä tekisin. Niin tuossahan olisikin tosi ihana idea. No taitaa tässä tälle päivälle vielä lähteä puikoille se villapesupinnat huivi. Se tosiaan löytyy Ravelrystä suomeksi ja enkuksi. Ja se on julkaistu niin kuin 300 pätkässä. En ole nyt varma, että onko siitä tullut nyt se lopullinen versio jo, mutta ilmaisena löytyy tosiaan Ravelrystä. Ja villapesuohjelmien podcastissa löytyy siitä enemmän tietoa. Nyt mulla on tosiaan loppunut nuo värjäystarpeet, alunat ja viinikivetkin. Niin voi olla, että nyt en vähän aikaa sitten värjää. Jos nyt saisi ekaa neulottua pois. Ja ei mulla tosiaan olekaan nyt enää valkoista lankaa, johon voisin värjätä. Harmaaseen lankaa haluaisin joskus testata, mutta katsotaan sitä sitten varmaan vaikka syksymälle. Haluan vielä lopussa muistuttaa siitä mietistä, joka on nyt tämän viikon sunnuntaina Oulun Makiassa, eli se puistokahvila Makia. Ja yhdestä eteenpäin nähdään siellä. Ei kissa karvoistaan podcastissa ole siitä ollut kans tietoa. Ja sieltä Ei kissa karvoista -podcastin Ravelry-ryhmästä löytyy siitä enemmän tietoa. Mutta
tämmöisiä juttuja mulla oli tällä kertaa. Toivottavasti tykkäsit ja toivottavasti jätät kommenttia. Ihana kun ootta mukana ja nähdään sitten taas ensi kerralla. Moikka!